Minun nimi on Smolanderi Janne ja työkseni on Open vakuutusasiamiehenä. Ja lähtötilanne oli semmoinen, että meillä oli tuo tämmöinen suht iso takaterassi, jossa oli sitten niin kuin tuon talomalliston mukaisesti niin semmoiset kaitteet, eli tämmöinen karsina. Että siitä tuli semmoinen ahtauden tuntu, kun siellä oli niin kuin siellä sen karsinan sisäpuolella. Se käytännössä johti siihen, että siitä tuli tämmöinen varasto. Ja sitten tuli tuo AJ-lasituksen Antti käymään meille. Ja Anttihan tuli ja kertoi sitten meille, että mitä me tarvitaan. Ja ne oli niin kuin fiksuja pointteja sillä tavalla, että mä ostin ne ajatukset ihan saman tien, kun juteltiin tuossa takaterassilla. Ja sitten ratkaisuna oli se, että otetaan tuommoiset niin kuin koko korkeat lasit tuohon ja otetaan ne kaitteet pois siitä. Ja Alu teki lasit tuohon sitten. Kun asentaja saa paikalle, niin minä käytännössä tein työpäivää tuossa, kun vakuutusmyyntiä tein työksi, niin sitten tuolla olin toimistohuoneessa ja sitten kävi aina välillä kattelemassa ja keittämässä kahvit asentajalle ja sitten jossain kohtaa asentaja tuli sanomaan, että nyt on valmista ja sitten niin paljon haastelemaan. Se mitä hyötyä nyt tuosta lasituksesta meidän perheelle on niin kuin selkeästi tullut, niin on se niin kuin vapaa-ajan vietto omassa kodissa on niin kuin huomattavan paljon mukavampaa kuin aikaisemmin. Varsinkin tuosta niin kuin keväästä nyt tänne ihan sitten myöhäiseen syksyyn. Meidän perhe on kyllä erittäin tyytyväinen asiakas niin AJ-lasituksen kuin Alutekinkin osalta, että ei kahta sanaa siitä. Ollaan kyllä monta kertaa tuossa kesällä rouvan kanssa punaviinilasin ääressä niin mietitty, että onpa tämä aika hieno homma, että meillä on nämä lasit kiertää tämä terassi. Monta mukavaa hetkeä olisi jäänyt viettämättä viime kesältä.